Tässä on Sääksen poika, lapsi. Tommonen vähän yli 3-viikkonen. Sääksen poikani. Emo varottelee tuossa. Kiitos Roderuksen Ullolle hyvästä vihjeestä. Täällä Suomussalon Pirttijärven rannassa on hieno ranta-aihki, jossa sääksi pesi. Tänä vuonna tuli 1 poikanen, tämmönen vähän myöhäinen pesintä. Laitettiin sille värirenkaat FVU ja sitten tämmönen metallinen virallinen rengas. Ilmoitetaan ihan museolle virallisesti, että se on täällä olemassa. Meipä takas pessään. No, nyt se menee siihen. Pupu on täys kallaa, että täältä löytyy sitten. Siitä se sitten kämpii sinne pessään. Risulinnassa hienosti. Ja nairas on tossa maidottelemassa. Terveisiä Afrikkaan.